Näin laitetaan kaasulyhty toimintakuntoon. Otetaan lyhdystä lasi pois paikaltaan. Otetaan hehkusukka. Hehkusukassa on 2 reikää, toinen on pienempi ja toinen suurempi. Asetetaan suurempi pää edellä se tänne kaasuputkeen. Ja silleen, että se pysähtyy tänne alhaalla olevaan tähän stoppariin. Ja asennetaan ylempi pää tähän vaan, että se on siinä kohdallaan. Tässä vaiheessa vielä ei saa käyttää kaasua ollenkaan. Pistetään lyhty tuleen, tai lyhtysukka tuleen, sytytään se tulitikulla. Annetaan sen kyteä siinä ilman, että kaasu on päällä. Tällä me saadaan sitä sukasta vahvempi ja se ei ole niin herkkä taas rikkoutumaan iskuista. Tää pitää muistaa aina tehdä ulkona, koska täältä tulee aika paljon haitallisia kaasuja tässä vaiheessa. Antaa sen hehkoa se sukan täällä näin, ja se palaa täysin kokonaan. Se kärryttää tässä näin. Tämä vie aikaa noin minuutin. Sitten kun sukka on tavallaan, se ei ole vielä muodostunut pyöreäksi, mutta panemme kaasun päälle sinne, niin ne saadaan se syttymään. Näin kun se on palannut loppuun, poltetaan täydellä teholla sukkaa vielä noin puoli minuuttia, jolloin se muodostuu pallon muotoon ja sitä palaa kaikki se tavallaan ne parafiini pois siitä ja se on tällainen jälleen käyttövalmis napissa käyntiin ja paloa turppaan.